300 000 ihmistä on nähnyt meitsin videota TikTokissa, missä meitsi on kertonut siitä, että tänä vuonna viljellään tupakkaa ja kuvataan se koko prosessi alusta loppuun asti. Tosi paljon tullut DM:ään kysymyksiä, siis 200 000 viestiä, missä kysytään jotakin niinku röökin kasvattamiseen ja viljelyyn liittyvää asiaa. Samoin myöskin niiden videoiden kommenteissa on tosi paljon sitten ollut kysymyksiä. Olen lukenut ne kaikki. En ole vastannut yhteenkään. Sen takia mä oon niputtanut ne yhteen ja ideana se, että tällä videolla käydään läpi yleisimmin kysyttyjä kysymyksiä tupakan viljelystä. Samoin myöskin ylätasolla sitä, että miten sä nyt sen prosessin pystyt ihan yksinkertaisimmillaan aloittamaan. Ja mikäli jotakin jää vastaamatta, kirjoita kommentteihin kysymys, niin kerätään ne yhteen ja tehdään sitten kakkososa tälle samalle videolle. Ennen varsinaista asiaa näytän sulle yhden tempun. Nykypäivän ihmiset pahastuu kaikesta, hengittää pussiin ja kaikki tuntuu pahalta ja haastavalta sun muuta sen sellaista. Näin ollen tässä kohtaa disclaimer. Kelaa siihen merkkiin asti, mikä täällä videolla nyt jossakin tässä ruudulla näkyy, mikäli et halua nähdä aivan järkyttävää temppua. Tämä kyseinen juttu on nimittäin semmonen, että jokaisen teinin pitäisi kerran elämässään tämä kokeilla. Tämmöiset niin kuin haaveet röökin poltosta, niin loppuu siihen paikkaan. Tähän kyseiseen temppuun tarvitset ensinnäkin savukkeen. Pummasin tämän kyseisen körssin eräältä kaveriltani ihan tätä kyseistä temppua varten. Samoin tarvitset sytkärin, ja kato, tää toimiikin vielä. Ja sitten vielä myöskin yhden talous- tai vessapaperin. Vessapaperi on parempi, koska se on pehmeämpi. No niin, nyt mä en voi tätä temppua tehdä YouTubessa, koska todennäköisesti tästä tulee joku banaani, jos mä pistän tämän kyseisen körsselin suuhuni. Mutta mä nyt aion niinku take one hit for the team ja tehdä tämän kyseisen tempun ja näet sitten, että mitä sitten se lopputulos tässä on. Pointti mitä aion tehdä on se, että sytytän tämän savukkeen ja otan oikein pitkät henkoset poskeen. Ja sen jälkeen kun on ottanut pitkät henkoset poskeen, niin laitan tämän vessapaperin huulieni eteen tähän näin. Ja puhallaan siihen niin, että mulla on huulet melkein kiinni ja että se niinku aukko, mistä se savu tulee ulos, on hyvin tiukka. Eli siis pidän se tässä näin ja puhallan. Ja sitten sä näet, miltä tämä paperi näyttää. Palataan siihen ihan kohta. Kuvassa näet yhdet savut, jotka kiskaisin posken kautta tähän paperiin, ja kuten näkyy, melko kuvottavaa. Siinä oli siis yhdet savut. Mieti kuinka monet niinku henkoset ottaa yhdestä tupakista, kun se palaa, ja sitten kuinka monta röökiä ihminen polttaa vaikka päivässä ja vaikka vuodessa ja niin päin pois. Ja kuitenkin se keuhkojen pinta-ala, niin se on niinku rajallinen. Ja sehän ei niinku, niin siellä on niinku paljon sitten tavaraa skeidaa sulla niinku keuhkoissa, mikäli poltat. En paasaa tästä siis sen syvällisemmin. Voit ihan hyvin pilata keuhkossa, jos haluat, mikä siinä. Varsinkin siis tietysti, jos viljelet itsestä röökiä, niin se on vielä yllättävän halpaa niin kuin itsensä tuhoamista. Mutta sitten niihin kysymyksiin. Kyllä vain, tupakan kasvattaminen on täysin laillista. Ja vielä se jatkojalostaminenkin, että jos sä fermentoit ja teet sitä vaikka nuuskaa, niin sen kun teet. Mutta jos sinä lähdet sitä myymään jollekulle, niin se on laitonta, älä tee niin. Tai siis itse asiassa voit tehdä niinkin, mutta sä tarvitset siihen vaan luvat sitten siinä tapauksessa, ja sitten verot pitää maksaa ja kaikkea sen sellaista. No sitten tietenkin muutama teini TikTokissa kommentoi, että joo, se on hyvää bisnestä, ei siitä jää kiinni, kyllä jää. Tää nyt ei ole mikään suositus, mutta jos sinä päätät sitten eksyä kaidalta polulta ja ruveta kriminaaliksi, niin kannattaa ennemmin etsiä joku mummo, piestä se, viedä siltä käsilaukku, kun lähdet varastamaan valtiolta. Nimittäin rangaistus suhteessa hyötyyn on paljon pienempi siinä kuin se, että esimerkiksi omalla maalla, omassa pihassa kasvatat itse tupakkaa, minkä oot itse maksanut, kasvattanut, hoitanut, myyt sen jollekin aikuiselle ja tiedät, että se menee aikuiselle käyttöön. Saat paljon isomman rankuun siitä, älä tee niin. Ekat siemenet meitsi tilas Virosta, oliko se siemen maailma, mä laitan sen tuohon päälle, mikä se oli se paikka. Tosi hyvä, kaikki lähti niin kuin nitämään ja kasvamaan. Toisen kerran kokeilin sitten niin kuin seuraavana vuotena, kun en tiennyt, että onko niistä omista siemenistä mihinkään, niin tilasin satsin jo talvella Suomesta. Sanomatta nyt sitä paikkaa, niin ne siemenet oli aivan suutareita, että niistä ei lähtenyt mikään kasvamaan. Ja periaatteessa sä et tarvitse kuin yhden sadon ja yhdet siemenet, niin sieltä sadosta kun otat ne, niin sen jälkeen sulla on siemeniä aivan kohtuuttoman paljon. Niitä nimittäin tulee oikeasti siis tuhansia siitä, että jos sä tyyliin vaikka muutamankin kasvin pistä kasvamaan. Sitten niissä siemenissä on kaikenlaisia eri lajikkeita. Noin meitsin kasvit on kaikki ihan perinteistä yleistä Virginian tupakkaa. Toki se on jatkojalostunut siitä 6 vuoden takaisesta, kun joka vuosi
vuosi on tehnyt pikkusen vähän eri tavalla ja koittanut saada sitä niin kuin optimeinta tulosta, mistä on sitten ottanut ne siemenet ulos, niin näin ollen se ei ole enää sitä samaa siemenlajiketta ihan 100% tarkasti kuin mitä se oli 6 vuotta sitten, mutta joka tapauksessa yleisellä tasolla ne on sitä Virginian tupakkaa, mitä meitsillä on. Ja tosiaan kerran vaan hankin jostain siemeniä, jos ne lähtee itämään ja sä saat uusia siemeniä, jotka lähtee itämään, niin silloin sulla on semmoinen kierto päällä, sä oot omavarainen niiden kanssa niin kuin iän kaiken. No fermentointi käytännössä tarkoittaa sitä, että se on tupakan lehtien eräänlainen käyminen. Se on sellainen prosessi, missä sinne tulee kaiken maailman mikrobeja ja sitten se tupakan lehti muuttuu niin, että siihen tulee semmoinen niin kuin omanlaisensa maku ja sitten nikotiinia tulee kanssa enemmän ulos niistä röökeistä. Sä et periaatteessa tarvitse sitä fermentointia niin kuin välttämättä, vaan riittää se, että sä vaan poimit ne tupakan lehdet, annat niitä kuivua ja sitten teet niistä niin kuin purua ja poltat tai teet vaikka nuuskaa, mutta se maku on paljon ei niin hyvä. Sitä mä en itse asiassa tiedä, että mitenkä Venäjällä tehdään vaikka mahorkkaa, mutta se todennäköisesti on fermentoimatonta tupakkaa, koska periaatteessa kessunlehti itsessään tai tupakanlehti on hyvin samankaltainen. Eri lajiketta ehkä vaikea sanoa. En ole perehtynyt tuohon niin itärajan takaiseen röökiin, mutta tiedän, että se haisee aivan hirveelle. Mä oon nyt 5 vuotta koittanut fermentoida vähän eri tyyleillä, joka syksy ja talvi. Ja suurin osa noista ohjeista, mitä netissä on, ainakin mitä on itse törmännyt, niin ne on kaikki enemmän tai vähemmän skeidaa. Sieltä ei oikein löydy mitään semmoista yhtä yksittäistä hyvää ohjetta. Toki nyt rehellisyyden nimissä siitä on kyllä pitkä aika, kun mä oon viimeksi mitään ohjeita netistä lähtenyt kaivamaan. Ylätasolla se, että sä saat ne tupakanlehdet eka kuivatettua, ja sen jälkeen kun ne on kuivannut, niin sä kostutat ne uudestaan. Sitten kun ne on sellaisia nahkeita, siis ei mitenkään märkiä, vaan nahkeita, niin sä paat ne johonkin semmoisen tilaan, mikä on täysin valoton, ja pidät niitä siellä sitten X aikaa, ja sen tilan lämpötila saisi olla semmoinen ungefär 50 astetta. Esimerkiksi Kuupassa tätä fermentointia tehdään niin, että siellä on semmoisia peltisiä hökkeleitä, jotka on niissä tupakkaviljelmien vieressä. Sinne pannaan noita röökinlehtiä sitten kuivamaan ja sitten ne fermentoituu siellä, koska siellä se aurinko paistaa ihan eri tavalla ja siellä on sitten ilman kosteus vähän toisenlainen. Ja sitten niitä vaan käännellään niitä lehtiä, että ne ei homehdu missään kohtaa ja ne voi olla siellä siis tosi pitkiä aikoja, siis ihan kuukausia tai peräti vuosia, joista sitten tehdään sikareita. Nyrkkisääntönä se, että mitä pitempään sä fermentoit, niin sitä pehmeämpi sitä mausta tulee. Sitten mä oon koittanut selvittää kanssa, kuinka tupakanlehtiä fermentoi kaikki nämä isot tupakkafirmat, koska sehän on hirveän tehotuotettua siis tupakan tuottamista verrattuna nyt vaikka sitten sikareihin. Ja se, että mitä ihmiset yleensä käyttää, niin on rommia, vaahtera tai maissisiirappia, hunajaa tai sokeria, jotka sekoitetaan tosiaan siihen veteen, jolla sitten se kuiva tupakanlehti kostutetaan uudestaan, että siitä tulee nahkea. Ja nämä röökifirmat mitä todennäköisimmin käyttää maissisiirappia siinä fermentointivaiheessa, ja sitten se fermentoinnin pituus vaikuttaa enemmänkin siihen makuun. Mutta kuten sanottua, niin noi tuntuu olevan aika salaisia reseptejä, että niitä ei oikein tahdo löytyä mistään, että mikä se heidän lopullinen reseptinsä sitten on, että miten sä erotat esimerkiksi vaikka nyt en mä tiedä, Marlboro ja Cameli ja Lucky Strike, nämä ei ollut mitään mainoksia. Niin ja tupakkafirmalla on varmasti mukana kaikenlaista roskaa, mitä ne laittaa niihin säilöntäaineita ja muuta sen semmoista, mutta mitä mä ajattelin nyt tänä vuonna koittaa siis fermentoiden, niin se nyt ei mikään salainen resepti siis ole, niin siihen tulee todennäköisesti rommia, sokeria, aivan hitusen vaniljaa ja näitä laitetaan oikeasti siis tosi vähän sen takia, että jos se tupakanlehti karamellisoituu, että siihen tulee sellainen sokerikerros päälle, niin silloin jos sitä polttaa, niin se alkaa poksua niin kuin popcorni ja sitä ei sitten voi oikein polttaa. Ja enemmänkin se, että kauanko se sitten fermentoituu on se juttu. Noita fermentointeja voi tosiaan, sä voit siis periaatteessa tehdä sitä fermentointia vaikka saunassa, mutta se, että jos sulla on sähkösauna, niin voi käydä aika kalliiksi. Jos sulla on puusauna, niin se lämpötila heittelee liikaa, se ei ole järkevää. Sitten on olemassa tämmöisiä fermentointikoneita, joilla voi myös fermentoida, mutta ne on tosi pieniä. Ne on suunnilleen siinä 100 luokkaa, mitä ne maksaa, ellei nyt hanki jotain oikein teollista fermentointilaitetta. Ajattelin tänä vuonna ehkä pistä tykkäys tälle kanavalle, jos tulee riittävästi katsojia, niin sitten mä kuvaan sen, mutta mulla on tulossa nyt vähän isompi fermentointikone mahdollisesti, ja siellä olisi tarkoitus nyt sitten laittaa isompi satsi fermentoitumaan sitten tupakkaa, että katsotaan, että kuinka siinä oikein käy. Aivan ylätasolla toi röökin kasvatus on todella helppo, se kasvi itsessään antaa paljon anteeksi, se ei ole mikään hirveän vaikea kasvattaa. Meitsi on itse koittanut saada noin tupakanlehdet mahdollisimman kovalla boostilla kasvamaan niin, että niistä tulisi mahdollisimman äkkiä mahdollisimman suuria, ja tietysti ihan täysin luomuna, niin se ei ole mitään lisäaineita, mitä meikäläinen tekee. Paras tähän asti on ollut se, että siemenet yrttimultaan, sitten kastellaan ne ja ne lähtee sieltä itämään siihen asti, kunnes ne juuret rupeaa hirttämään toisiaan kiinni ja sitten ne vaihdetaan havurodomultaan ja samalla laitetaan tyhjiin kahvipurkkeihin ilman, että sinne pannaan mitään kahvin purua sekaan niin, että se on vaan tyhjä se kahvipurkki. Siellä on riittävästi se kahvirasvaa siihen, että ne rupeaa kasvamaan. Ja itse asiassa tänä vuonna osa on tarkoitus laittaa kasvamaan maahan jo toukokuussa, koska sinne tuli viime vuonna laitettua sellainen katekangas, joka
lämmittää sen maan sieltä katekankaan alta niin, että se tupakka ei todennäköisesti palellu, vaikka se laittaa toukokuussa. Nyrkkisääntönä se, että +10 astetta pitää olla lämmintä, jos menee sen alle, niin se rööki on entinen sen jälkeen. Jää nähtäväksi, miten käy. Seuraavalla videolla tullaan laittamaan sitten ensimmäiset tupakat maahan. Jos haluat kotona koittaa kasvattaa siis tupakkaa, niin se on tosi helppoa, kunhan nyt vaan muistat sen, että ei liian kylmä paikka ja sitten pitää olla valosaa siinä, missä sä pidät niitä. Jos sä kasvatat ne jossain lampun alla alkuun ja sitten välillä siirrät vaikka ikkunalaudalle tai parvekkeelle tai viet pihalle, niin se kasvia kannattaa totuttaa siihen niin muutamia päiviä, mielellään vaikka viikko, niin kuskat sen aina aamulla pihalle ja annat olla auringossa ja yöksi sisälle niin, että siinä on niinku semmoinen selkeä vuorokausiero, että se ei saa laakista heti hirveästi valoa, koska se ei välttämättä tykkää siitä, jos se on kasvanut aluksi sisällä, mutta sekin nyt on vähän semmoinen makusteluasia. Itse on tehnyt noin ja se on ainakin boostannut sitä kasvin kasvua. Että oikeastaan niin kuin kaikki nämä suositukset, mitä mä oon tällä videolla sanonut, niin ihan sama. Siis tee aivan kuinka tykkäät. Jos menee pieleen, niin mitä sitten teet ensi vuonna uudestaan? Tai sitten koitat vaan pienellä erällä, niin kaikki ei mene pilalle. Laita kommenttia tuohon alas. Jäikö joku semmoinen asia mieleen, mistä voisin vastata seuraavalla videolla, jossa laitetaan tosiaan kahvipurkista maahan ensimmäiset tupakat?